No niin, eli viikko 5 on yleensä se viikko, kun monet saa tietää olevansa raskaana. Viikko 5 tarkoittaa sitä, että menkat on suurin piirtein viikon myöhässä. Se on niin kuin yksi aika selvä merkki. Mulla oli tasan 7 päivää myöhässä. Ja mä halusin tehdä niin, että mä en ota testiä ennen sitä, vaan mä halusin oikeasti odottaa, että ne on kunnolla myöhässä, koska mä oon ennenkin ollut myöhässä stressin takia vaikka mitä. Pahimmillaan 5 päivää, joten nyt sitten tää 7 päivää, niin se alkoi tuntumaan totta kai siltä, että okei, nyt on jotain muutakin tapahtumaa. Eli se oli niin kuin oire numero 1, eli menkat selvästi myöhässä. Oire numero 2 oli se, että varmasti monilla naisilla, kuten mullakin, niin ennen menkkoja niin rinnat aristaa paljon. Mutta sitten kun se aristus kestää niin kuin, sanotaanko pari viikkoa, ja se on vähän semmoista outoa, vähän semmoista, niin kuin, että tuntuu vähän turvonneelta rinnat, niin tämä oli mulle selkeä merkki numero 2, mistä mä tiesin, että nyt on vähän joku erilainen tuntemus. Numero 3 oli se, että varmasti taas hyvin tuttu tunne ennen menkkoja, kipristelee alavatsassa. Mutta tämä oli erilaista kipristelyä. Mä pystyin tunnistamaan, että tämä tuntuu alavatsassa, mutta tämä niin kun, tuntuu erilaiselta. Se ei ole niin kun kipua, vaan se on semmoista, se on hirveän vaikea kuvailla sitä, mutta mitenköhän, se on todella vaikea kuvailla. Se ei niin kun satu, mutta se vähän niin kun tuntuu, vähän niin kuin kipristelee siellä. Niin se oli niin kun, 3. oire. 4. oire, joka on super tärkeä ja josta varmasti hyvin helposti alkaa huomaamaan, että joku on eri lailla. Pissaat aamusta iltaan. Jatkuvasti täytyy käydä vessassa. Tämä on hyvin niin kuin yleinen oire silloin raskauden alkuvaiheessa. Eli niin kuin lisääntynyt virtsaamisen tarve. Ja tämä oli myös huomattava, koska mä en normaalisti käy vessassa noin usein. Tässä muuta. Vähän semmonen niin kuin flunssanen tai vähän semmonen puolikuntoinen olo. Ikään kuin, että sulla olisi flunssa tulossa, mutta ei kuitenkaan. Vähän semmonen niin kuin väsähtänyt olo. Just semmonen vähän, että ei, periaatteessa on kaikki kunnossa, mutta sitten tietyllä tavalla ei kuitenkaan ole. Niin noi oli ehkä nyt ne, mistä mä aloin miettimään, että okei, näitä alkaa olemaan näitä oireita sen verran monta nyt niin kun, samaan aikaan, niin mä sanoisin, että totta kai se raskaustestin teko on varmasti niin kuin fiksuinta, mutta muutenkin kannattaa kuunnella ja kuulostella sitä omaa kroppaa, että mulla on ollut pitkään appi, jonka kautta mä seuraan ovulaatioa ja kiertoa muutenkin. Ja sitten mä aloin träkkää näitä, että onpas kummallista, että nyt tuntuu vähän erilaiselta kuin muuten. Nyt sitten ihan näinä viimeisinä päivinä on myös tullut lisäoireita. Eli hyvin tässä ihan vasta pari päivää sitten on tullut semmoinen niin kuin hajuaistin vahvistuminen. Esimerkkinä se, että olin tosissaan konferenssissa, istuin luennoilla koko päivän ja siis sellaiset Sharpie-kynät, siis sellaiset tussit, millä kirjoitetaan post-it-lapuille, niin mä en kestänyt sitä hajua. Mun piti lähteä sieltä huoneesta useampaan otteeseen, koska se haju tulvi mun nenään niin voimakkaasti, että mä olin ihan silleen, että hyi hitto. Myöskin haistoin tonnikalan niin kuin oikeasti monen metrin päästä, että tonnikalaa oli yhdessä leivässä. Se ei ollut kamala se haju, mutta mä vaan haistoin sen niin kuin tosi vahvasti. Ja kaikkien ihmisten parfyymit ja muut niin kuin tuntuu silleen, niin kuin, että ne tulisi suoraan tähän naamalle. Niin ehkä toi hajuaistin vahvistuminen on yksi, mikä nyt tuli. Ja nyt on alkanut kyllä myöskin vähän silleen semisti vähän yököttää kaikki. Ei niin, että mä vielä oksentaisin yhtään mitään, mutta ruoka ei oikein maistu ja
ei pysty syömään isoja määriä. Et vähän niin kuin kaikki lähtökohtaisesti vähän niin kuin ällöttää. Ja mä oon itse ollut aina tosi iso semmonen foodie ja rakastan syödä ja varsinkin niin kuin täällä hotelli aamupalalla oli ihana olisi syödä kaikki mahdolliset ruuat. Niin ei nyt oikein maistunut eikä kiinnostanut sitten myöskään se. Et nää on ehkä nää niin kun, jutut, mitkä ekana tulee itselle mieleen. Mutta mä haluan tehdä tosissaan tästä sarjasta nyt sellaisen, että mä joka viikko tuun kertomaan teille, mitä on uusia tuntemuksia tullut, miten tää homma etenee, ja teen tosissaan lisäsarjan siitä, että miten me päästiin tähän pisteeseen. Ja pieni spoiler alert, mä oikeasti täytän 40 tänä vuonna ja meillä ei kestänyt tää raskautuminen kauan ja mä en tajua miksi ja mä ihmettelen sitä ihan tosi paljon. Mutta mä en halua spoilaa liikaa, mä aion kertoa niistä keinoista, miten me päästiin tähän pisteeseen niin erillisessä videossa. Mutta tässä tämmönen nopea tsekki tilanteesta nytten. Ja mä oon super onnellinen. Mä oon niin onnellinen, mutta mä ymmärrän myös sen, että tää on todella alkuvaiheessa. Mitään ultraa ja muita ei ole vielä tehty. Tässä on paljon riskejä. Tässä kaikki kortit on ikään kuin vielä kääntämättä. Että mä oon silleen varovaisesti onnellinen tässä vaiheessa. Mutta haluan silti jakaa tämän koko storin teille ihan alusta lähtien. Ja mä toivon, että te pysytte mukana ja saatte tästä ehkä jonkinnäköistä hyvin todentuntuista tarinaa siitä, minkälaista on olla raskaana, lähes 40-vuotiaana, ylipainoisena, HS-taudista kärsivänä naisena. Palataan pian. Kiitos kun katsoit.